No moikka ja tervetuloa meidän päivään. Tänään on tuonne asioidenhoitopäivä meillä ja kävästiin tuossa kaupoilla ja ostettiin Otolle vähän ruokia, kun oli melkein loppu kaikki. Ja sitten mitähän ja itsellemme ruokaa ja mitähän kaikkea muutakaan. Ja sitten mä oon vähän aikaa nyt haaveillut pöytäliinasta tähän meidän pöytään, kun tämä maalipinta, tämä kesti niin kauan kovettua, että se kerkesi vähän menee huonoksi toi pinta jo siinä kuivumisvaiheessa, tai siinä, että se oli kuiva, mutta se ei ollut kova, niin tosi herkästi lähti, ja se voi johtua joko siitä maalista, mutta se voi johtua myös siitä, että me ei sitten ehkä tarpeeksi hiottu sitä alla olevaa vahausta pois, että siinä voi olla molempia syitä. Niin mä oon vähän haaveillut siihen pöytäliinaan, siis tämmöistä jotain vahaliinaa, no tuolta sitten Tokmannille tuli vastaan tämmönen, näkyykö? Niin muovi nyt ei sille ekologinen ole välttämättä, mutta sitten taas kun tämän pystyisi pyyhkimään, niin mä nyt sitten vähän viikon mietittyä, niin päädyin sitten, että kyllä mä nyt hommasin tämmöisen pöytäliinan. Tämä ei kovin kallis ollut ja tämä on tämmöistä ihan liukasta muovipintaa, niin tämä on hirveän helppo pyyhkästä ja aika kivasti nämä sävyt mun mielestä toimii tähän meidän keittiöön, niin katsotaan miltä se näyttää. Mä meinasin nyt laittaa tämän tuohon pöydälle. On tää vähän pinkimpi tietysti tuo kukka, mutta ei se haittaa. Se on varmaan ihan kiva. Mä voin näyttää vielä tuosta, minkä näköinen tuo pöydän pinta nyt vähän niin kuin on. Tästä näkee hyvin. Tuommoista pientä tipsua sinne on tullut vähän joka puolelle. Mut katsotaas, mitä se näyttää, kun mä laitan ton liinan. Toivottavasti se siljää joskus, kun se on aika tommonen, aika lailla vekeillä. Joo. Ei niin. Niin, jos on kaatosade, niin sittenhän ne voi mennä. Anna niitä portaille alle. Joo. Tätä mä vähän ajattelin, että kuinkahan tää siljää tää. Se on tolleen taitettuna tuolla ollut, niin. Ja niin jäykkää, vaan pitääkö sitä laittaa noin nastoilla tonne pöydän alle kiinni? Ei, kyllä se sitä ihan nyt. Tätä mä just vähän ajattelin, että mitenköhän. Ei tätä voi silittää tämmöistä muovia kuitenkaan. Lämpö puhaltaa. Mun rupeaa heti kato, kun täältä tulee joku tämmönen uuden haju, niin aivastu. Se on hieno. Mutta tää on ihan kivan näköinen, siitä ei ole kyse nyt. Mielestäni panna alle kiinni sillä lailla vaan. No en ajatellut, mutta se, että jos tää on näin jäykkää ja sen tönköttää, niin en tiedä pitääkö laittaa. Mm. Sittenhän se pysyisi. Katsotaanko. Mm. Kyllä se sitä on, että siitä tarvitaan tuottaa vaan askiota. Kyllä tää on oikea. Varmaan se oikea, kun siihen vaan antaa se levätä siinä. No tossa on vähän tämmönen vamma. Niin. Ja tuossa vähän meni kurttuu enemmän, mutta kyllä se siitä laskehti. No mäpäs pyyhkäsen sen kuitenkin. Niin kannattaa laittaa nyt näitä tämmösiä ketä. Kirjoja täyteensä. Niin, että se siljäisi. Ja kyllä se siitä pikkuhiljaa, kun se painuu, niin se. Tätä mä just vähän epäilin, että saas nähdä, miten tän käskään. Pitäisikö heittää vähän aikaa tuonne portaiden kaiteelle?
Mutta on ihan hauskan näköinen, ei siinä mitään. Kato, nyt kun mä painoin tästä vähän aikaa, niin se meni ihan tasaiseksi. Joo. Eikö näytä ihan kivalta tää kangas, siis tää muovipöytäliina, niin kuin ulkoisesti. Mut se on vähän vekeillä, mutta jospa se siitä. Mä ainakin tän pystyis aina pyyhkimään. Mä oon kyllä niin tarkka nenäinen, että mä en tiedä, mä ehkä laitan tän tohon ulos vähän aikaa tuulettua. Kaikesta. Ei ole todellista. Mä ajattelin, niin meillä on siis yksi kermaviili jääkaapissa, jossa on mennyt päiväys. Ja sitten mä mietin, että mitä siitä voi hyödyntää. Että se voisi tehdä niin kuin marjapiirakan. Ja meillä on punaherukoita vielä pakkasessa. Mitään muita marjoja ei ole siis enää. Sitten mä mietin, että jos tekisi niin kuin marjapiirakan, mutta semmoisen vähän terveellisemmän, että käyttäisi vaikka tätä spelttijauhoa, jossa on vähän enemmän kuitua. Sitten käyttäisi öljyä, sen kermaviilin. Ja sitten mä yritin etsiä ensin googlettamalla marjapiirakkaohjetta, joka olisi vähän niin kuin terveellisempi tai jollain ohjeella, että minkä verran mitäkin. Niin mä päätin kysyä tekoälyltä, kun Manu aina tykkää käyttää nykyisin tekoälyä, se aina laittaa sinne, että se on niin näppärä, kun sinne vaan laittaa, että mitä haluaa, niin sitten se löytyy. No, mä laitoin sinne, että mitäs mun kysymys oli. Marjapiirakkaohje, jossa käytetään spelttijauhoja, kermaviiliä ja öljyä. Se oli niin kuin mun lause sinne. Sitten se vastaa mulle, että tässä on yksinkertainen ohje marjapiirakalle, jossa käytetään spelttijauhoa, kermaviiliä ja öljyä. Niin mä ajattelin nyt tehdä tavallaan ton ohjeen mukaan tämän. Tää näyttää ihan helpolta. Niin katsotaan, millaista tulee tekoäly marjapiirakka. Mutta siis joo, kun googlettamaan, musta tuntuu, että mulla menee päivä tässä, kun mä googletan, että mä löydän niin kuin jonkun, missä on tavallaan kaikki, mitä meiltä löytyy. Ja mä en halus käyttää voita, vaan mä halusin käyttää ihan öljyä. Niin. Katsotaan, millaista tulee. Mä teen tosi nopea tommosen. Niin saadaan käytettyä se kermaviili. Siis tässä on mielenkiintoinen nyt se, että mä oon tässä valitellut viime videoillakin sitä, että kun en saa mitään aikaiseksi ja enkä kerkeä mitään ja jotenkin ei niinku saa valmista ja ei kerkeä ja ei kaikkea. Niin mä ajattelin, että se on ehkä nyt semmoinen juttu, että se on niinku mun oma nyt tämmöinen ongelma. Eli mä oon nyt jotenkin, tietysti ensi syksyllä oli varmaan liikaa puuhaa ja kaikkea, mutta ehkä nyt tällä hetkellä on enemmänkin se, että mä en ole vaan niin kuin ehkä syönyt niin terveellisesti. Ja sit just kun on ollut niin kuin vähän väsyneempi pimeäseen aikaan ja sitten on ollut kylmä ja kaikkea, niin tavallaan on ollut tosi saamaton sitten kaiken oman liikunnan ja palautumisen ja ruokavalion ja kaiken tämmöisen kanssa. Niin mä ajattelin, että nyt mä rupean vähän tsemppaamaan niiden kanssa ja katsotaan, auttaako se nyt sitten, että mä rupean vähän ajattelemaan taas paremmin sitä ruokavalioa ja olen vähän tarkempi ja vähemmän herkutella. Mutta eikös tämmöinen ole hirveän hyvä aloittaa marjapiirakalla? Tämä on niin kuin ihan mahdotonta, että kun tulee semmoinen, että en mä halua heittää sitä kermaviiliä roskiin, koska mä oon jossain vaiheessa sen ostanut kuitenkin. Ja sitten me ei kumminkaan tarvittukaan sitä, niin nyt se pitäisi sitten jotenkin hyödyntää. Ja en mä oikein muutakaan keksinyt kuin sitten esimerkiksi marjapiirakka. Mutta siksi mä ajattelin, että mä teen sen vähän terveellisemmän version, niin sitten voi hyödyntää sen sitä kautta. Mutta siis ihan oikeasti, siis mä luulen, että mun täytyy vaan vähän skarpata nyt tässä, että mä ei voi aina vaan herkutella ja syödä mitä lystää, jotain lasagnea tai jotain makaronimössöä tai jotain. Mä tiedän, että se ei ole mulle paras vaihtoehto. Niin. Mä oikeasti nyt yritän vähän skarpata, koska kumminkin tää ikä, kun on tämän ikäinen jo, niin kyllähän se vaikuttaa siis varmasti kaikkeen. Että on aina kahta tärkeämpää se, että syö terveellisemmin
ja kevyemmin, koska en mä kuluta niin paljon, en mä liiku niin paljon esimerkiksi kun Manu liikkuu. Nytkin se lähti käymään viemässä yhden paketin ja sitten se mietti, että mites muut, että hän lähtisi pyörällä, että mitäs muuta voisi tehdä, että olisikohan Sussu ja Mika kotona, että meillä oli Sussulta jäänyt yksi kuppi. Niin sanoi, että okei, joo, hän lähtee pyörältä, hän vie sen paketin ja sitten hän ajaa sinne Sussu ja Mikan luo viemään sen kupin palauttamaan. Toivottavasti nyt on edes kotona, mutta jos ne ei ole, niin se saa ihan hyvän pyörälenkin siitä, mutta se on just tommonen. Mä en ole tommonen. Niin sitten mun täytyy olla vähän skarpiimpi sen kanssa, mitä mä syön, koska en mä liiku niin paljon. Mä oon tämmönen laiskamato. Että mä touhuilen kyllä, mutta en mä tee tommoista liikuntaa. Siinäkin voisi vähän skarpata, mutta joka tapauksessa mä tiedän, että vaikka mä kuin niin kuin Aat sanon, että mun pitää ruveta liikkua enemmän, niin se ei kumminkaan tapahdu näin vaan. Ja kyllä mun täytyy sen ruokavalion kanssa ruveta niin kuin vähän tsemppaamaan, koska sitten taas kun syö paremmin ja on energisempi, niin sitten tekee mieli liikkuukin. Että se on vähän semmoinen, että ne molemmat niin kuin on tärkeitä, koska silloin kun syö hyvin, niin on energisempi ja aktiivisempi ja sitten jaksaa paremmin liikkua, niin se on niin kuin, molemmat on tärkeitä. Eli tämmöinen pieni julkinen lupaus, että yritän tässä skarpata nyt ja ruveta vähän elää terveellisemmin. Joo, se on luvattu. Mutta silti mä rupean nyt tekemään marjapiirakkaa. Kuvakaappauksen tästä ohjeesta, niin sitten jos tää on hirveän hyvä, niin mä voin joskus tehdä toistakin tätä. Jauhot, sokeri, leivinjauho ja suola. Elikkä. Kaksi desiä spelttijauhoja. Sokeri, leivinjauhetta 1 teeluska. Tuolla ei tule olla. Yksi teelusikallinen ja ripaus suolaa. Mikä on ripaus tuommoinen? Lisää öljyä, kermaviili, kuivien aineiden joukkoon, sekoita tasaiseksi taikinaksi. Käytetään ensin tämä pullon pohja. Tässä sanottiinkin, että rypsiöljyä, mutta mä nyt laitan rypsiöljyä ja oliiviöljyä. Pitäisiköhän tähän laittaa jotain kanelia tai jotain vielä kardemummaa joukkoon, se voisi olla aika kiva maku. Kun tässä ei nyt ole mitään mausteita sen enempää, voisin lisätä sellaisen. Aina pitää vähän itse kehittää. No niin, joko se nyt rupeisi olemaan. Jes. Öljy. Kermaviili. Tämä on ihan varmasti hyvä vielä. Laitetaan se sitten tänne. Joo, mua rupes nyt tympiä se, että mä oon niin saamaton, niin nyt täytyy vähän skarppailla. No, mukavampi, kun jaksaa touhuta ja on semmonen jotenkin energinen olo. Laitetaan vähän tähän kaardemummaa joukkoon. Siitä tulee heti ihana tuoksu. Onko nyt kaikki? Joo. Meillä olikin mukava viikonloppu. Me oltiin Sussun kanssa täällä Sysmässä tupaantuliaisissa. Se oli sellainen naisten tupaantuliaiset. Oli kyllä tosi mukava.
vähän tutustutaan semmoisiin, niin kuin me ei ketään tunne, siis monta ihan uutta tyyppiä, muutama semmoinen, joita on vähän nähty, mutta tosi mukavia tyyppejä, että oli kyllä kiva. Kiva vähän semmoista vaihtelua ja Sussu tuli tosiaan tänne meille vähän ennen, pari tuntia jo ennen sinne menoa, niin yhdessä valmisteltiin sitten lähtöä täällä ja pesin Sussun hiukset ja laitettiin sille kiharaa, vähän sukkakiharoita ja sitten itse olin pessyt illalla, niin sitten laitoin vaan hiukset vähän lisää muotoilutuotteita, niin vähän pysy sitten koko illan siistinä ja sillä, mutta oli tosi mukava olla siellä ja jutskailla semmosia naisten juttuja. Joo, kun täällä ei hirveästi ole vielä ollut tätä tuommoista, että olisi ketään tuttuja hirveän paljon, että kenen kanssa viettäisi iltaa tai muuta, niin joo, tämäkin oli semmoinen, joka nämä piti, niin hänkin oli syksyllä muuttanut tänne. Hän on niin kuin entinen sysmäläinen, mutta on asunut monta tai pitkään muualla. Ja totesi, että nyt semmoiset tuparit voisi pitää ja se kutsua semmoisia tyyppejä, ketä nyt kehen on tutustunut tässä nyt syksyn aikana. Niin. Oliko se näin? Levitän marjat tasaisesti. Minäpäs levitän nämä tästä tasaisesti näin. Mä luulen, että jos mulla on tuolla vielä hillosokeri, mä ehkä ripotan vähän sitä tuohon päälle. Kun muistat, että jossain marjapiirakkaohjeessa, kun näistä tulee tosi paljon nestettä näistä, varsinkin punaherukossa, kun on pakastettu, niin jos laittaisit vähän sitä, niin sitten se sitoo sen ylimääräisen nesteen tuonne piirakkaan. Niin mä tajan tehdä. Tulepa tänne, tule rakas. Laitetaan silmätippoja, laitetaan siihen, noin. Katsotaan. Noin, laitetaan nämä silmätippoja. Mä unohdin nämä laittaa, kato aamulla. Odot, noin. Kiitos, hienosti lannoit. Sitten toinen silmä. Toinen. Odota. Mä saan kunnon asen, odota. Nätisti, hyvä. Näytä, tänne. Mä en saa. Oho, meni ohi. Menikö se paikalle? Anteeksi. Kiitos, rakas, kiitos. Hienosti osasit. Hyvä. Niin. Tule tänne, tule. No, tule sykky. Joo. Otolla on, mä en tiedä, varmaan olette huomannut, sillä on tosi paljon mustaa rähmää tullut tonne silmään. Ja se on itse asiassa yksi syy, miksi mä vaihdoin sitä ruokavalioa tuossa. Ja sitten tätä tämmöistä tummaa tänne tassuihin ja kuonoon ja muuta, niin ne on kaikki syitä, miksi mä siirryin siihen luonnolliseen ruokintaan. Jos toi ei nyt tällä kostotustipalla mene ohi, niin mä vielä otan eläinlääkäriin ja mennään katsomaan, että mikä siitä vaivaa sitä silmää, mutta se ei ole punainen eikä semmoinen, niin kuin se rähmä on lähinnä tuommoista niin kuin tummaa. Ja sitten mä huomasin, että sillä on tuolla silmissä vähän semmoista harmaata, että sillä on varmaan vähän niin kuin sitä, se ikä muuttanut sitä silmää rakennetta, että onko se jotain kaihityyppistä vai mitä. Mutta kyllä se näkee vielä mun mielestä sille ihan ainakin telkkaria tosi hyvin. Hoidetaan sitä nyt tuolla tipoilla, kun mä ajattelin, että jos ne silmät onkin kuivat, niin jos se sen takia niin kuin vuotaa, että kun mä ajattelin, että on ollut kovat pakkaset ja muuta, niin jos se sen takia on vuotanut noi silmät, että se pakkane on jotenkin ärsyttänyt niitä silmiä, että no, ja sitten kun on tullut vähän ikää, niin ne on vähän silleen kuivunut muutenkin, ja jos siellä on jotain kaihityyppistä, niin onko se vähän sitten herkistynyt ja näin, niin semmoista ajattelin nyt vielä tässä testata ennen kuin mä viedään eläinlääkäriin, että sitten jos ei se nyt rupea rauhoittumaan. Musta se näyttäisi nimittäin, että se on vähän rauhoittunut nyt. En mä kerennyt antaa kuin ehkä 3 päivää vasta kostutustippaa, niin katsotaan, miten se etenee tuosta. Niin. Ai se meni hakemaan pallo.
Ja sitten seurataan myös sitä ruokavalion muutosta, että vaikuttaako se sitten tuohon sen olemukseen muuten. Täytyy tosiaan katsoa sitä. Me ajateltiin tänään pestää toi Otto ja leikata vähän sen turkkia, kun se alkaa olla aika tuommoinen tursake, kun noilla kottoneillahan on niin kuin pitkä turkki yleensä, mutta me ollaan pidetty lyhkäisenä se jotenkin. Mun mielestä Otto viihtyy siinä ja me viihdytään siinä, se ei kurannu ja kuivuu nopeammin, jos se vähän kastuu ja muuta. Ja mun mielestä Otto on jotenkin pirteempi ja reippaampi ja semmoinen, se tykkää enemmän juosta sitten, kun sillä on tuommoinen lyhyempi turkki. Nyt aina huomaa jotenkin sen, että siitä tulee vähän semmoinen tönkömpi, kun sillä on paksumpi turkki. Niin semmoinen ajateltiin, että voisi vähän siistiä sitä nyt. Nyt ei enää ihan niin kovia pakkasia, niin vähän ainakin noita just tassuja saisi siistimmäksi. Ja sitten vähän alkaa naama ole, ja kun se tuntuu, että se vaan niin kuin tursuu tänne, se karva, että sillä tulee aina sellainen vaan iso pää. Ja oikeasti se on sisällä aika pieni tuolla turkin sisällä, niin tulee vähän enemmän taas omaksi itsekseen meidän mielestä. Niin voisi semmoista siistimishommaa vähän tehdä tolle. Pieni otonhuoltopäivä tänään. Oi vitsi. Tuolla alkoi sataa taas lunta. Mä kestä. No ei se mitään. Vissi on tulossa vielä ihan yli 20 pakkasiakin tässä, että oli vähän niin kuin sääennustuksessa, että saattaa tulla yli 20 asteen pakkasia vielä. Mutta jos ei tulisi ihan 30, niin se olisi ihan ok. Se riittäisi kyllä mulle ihan hyvin nyt. Mutta joo, siellä sataa ihan niin kuin lunta kunnolla ja yksi lähti pyöräilemään. Kiva. Onpa hyvä. Tein tämmöisen, laitoin sitä punaherukkaa kanssa, tämmöisen vihersmoothin, saa vähän kehon puhistusta tässä samalla. Just muistin, kun se sataa lunta, niin se on se mun pöytäliina nyt siellä tuulettumassa siellä ulkona siellä pyykkitelineellä. Mutta ei kai se haittaa mitään, siellähän ne haihtuu ne kaikki höyryt. Mä jotenkin on tosi herkkä tommosille nykyisin tommosille uusille kankaille tai jos vaatteita tai jotakin, niin ne pitää pestä tai tuulettaa ainakin, että kaikkea kun ei voi aina pestä, niin siksi mä vein ton pöytäliinan nyt tonne ulos tuulettua, että ne kaikki valmistushöyryt niistä sitten lähtee, kun ne on ollut siellä muovipussissa niin kuin pakattuna, niin ne ei niin kuin tuuletu. Niin mä nyt sitten tuuletan, koska kyllähän niissä kaikki valmistuskemikaaleja käytetään, niin että jos kerran joskus pitää ostaa uusia juttuja, niin ne on sitten vaan pakko pestä tai tuuletta. Sellaista se on. Kun on nyt totuttanut kehonsa niin puhtaaseen, niin sitten se on tämmöistä. En mä koskaan niin ole silleen allerginen ollut, mutta huomaan vaan, että mulla vaan kehän reagoi, voi rupeaa aivastuttaa tai niiskututtaa tai jotakin. Aina kun on tuommoisia jotain kemikaalia liikaa. Sä tulit! Täällä on tosi hyvää sumusta tän siis. Minkä näköinen sä oot? Sinne on, sulle ja Mikaalle on sitten niinku 4 km 380 metriä. Okay. Mulla meni 16 minuuttia, kun tästä pyöräilin. Niin sinne suuntaan. Niin. Pyöräilit sä kovaa? Ei sillä ole minun vauhtia. Niin sille reippaasti. Niin sitten kävi vielä tullessa R-kioskille ja sitten tuli välissä. Ja siellä rupesi sataa lunta. Mä just katsoin, että teitsi oli siellä. Siis tosi mukava. Teikäläinen on siellä pyöräilemässä, kun rupesi pyryttää. Ai, oli tosi mukava. Tosi mukava. Ei tullut mitään kylmää. Päivästä meinaa sulla hiki. Oliko se kotona? Joo. Okei, hyvä. Sait palautetta. Oliko se vähän yllättynyt, kun yhtäkkiä teitsi sinne pyrähtää vaan polkupyörällä? Joo. Sitten niin sä suhuitisi, että kuka se on? No Manu pyörällä. Niin. Kysy mikä on mukaan siis, mutta kyllä se tänne päin mukava on takaisin päin. Niin, ylöspäin, kun niin on sitä ylämäki aika pitkä. No, sä aloitit ylämäellä sitten. Niin. Joo.
Semmonen leikki se. Ja täällä tuoksuu niin hyvälle, että mä otan päiväkahvit. Kuule rakas, mä teen sulle smoothie. Aa, mutta uunissa ei ole mitään. Kyllä siellä uunissakin on. No kun mä tuoksun, että täällä on uunituoksua täällä. Mutta sen pitää vähän jähtyä, että sitten voi heti syödä, kato. Marja piirakka on vähän semmonen. Tiedätkö mitä mä tein? Mä kysyin tuolta ChatGPT:ltä ohjetta, kun mä halusin käyttää spelttijauhoa, kermaviiliä, öljyä. Niin mä laitoin ne sinne, niin se on tuo ohje mulle. Niin mä tein sillä sen piirakan. Vähän mä muokkasin sinne itse, että laitoin vähän kaademummaa jotain. Mä ajattelin, kun sä noin aloitat, niin mä ajattelin sä ChatGPT:ltä kysynyt, miten vahaliina saadaan oikeastaan. No senkin mä voin tietysti kysyä vielä. Pitäisikö testaa? Mäpäs kysyn. Vahaliinan taitteiden. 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 Vahaliinan taitteiden. Taitteiden oikaiseminen. Oikaiseminen. Katsotaan. Mitä se sanoo? Se vaatii varovaisuutta ja tarkkuutta, jotta vältetään vahinkojen aiheuttaminen kankaalle. Kosteuta kangas, sumuta kevyesti taitteen päälle. Alapuolelle. Silitysraudan lämpötilan asettaminen. Sitä ei saa silittää siis. Kangaspään suojaus. Niin, siinä pannaan kangas päälle. Sen läpi voi silittää. Vähän niin kuin housia. Silitä varovasti puuvilakankaan läpi pyörittäen silitysrautaa. Rautaa hitaasti taitteen yli. Vältä jättämästä silitysrautaa paikoilleen pitkäksi aikaa. Niin ehkä viikoksi ei kannata jättää. Joo. Jotta vältetään vahinkojen aiheuttaminen kankaalle. Tarkista tulokset, tarkista taitteen tila ja tarvittaessa toista prosessi. Joo. Lumihiutaleita hiljalleen. Sataa maahan lumivalkoiseen. Joo. Pääsee taas kohta lumitöihin. Niin, ettei ole niin tylsää. Ai sä et saa juotua sitä. Mä ajattelin, että tän saisi pestä. Koitan nyt syystä. No ei sinne mahu just. Tän tilata sitä tuppinahkaa. Joo, tilaa ihmeestä, saat sen loppuun. Muuten pitää mennä käymään kaupungissa. Ei me mennä mihinkään kaupunkiin, niin. Totta. Juu, ei ainakaan vielä. Mulla on liian vähän oltu maalla vielä.